Tervetuloa Finlandia varainhoidon podcastiin. Tänään keskustelemassa ovat entinen Karhu-ryhmän operatiivinen johtaja ja psykofysiologian tohtori Harri Gustafsberg, Finlandia Groupin salkunhoitaja, pitkän linjan varainhoidon ammattilainen Harri Kojonen sekä erikoisvieraana European Tour voittaja ja tämän hetken menestyvin suomalainen golf-ammattilainen Sami Välimäki. Luulin pääsemäni jääkiekossa maajoukkueeseen ja oli vähän niin kuin valmiina, mutta sieltä sitten ei periaatteessa tullut vihreätä valoa ja golfissa tuli, niin me päätin sitten vähän niin kuin siinä kohtaa, että no paskat, että antaa olla sitten. Mä lähdin golfin pariin sitten ja se niin kuin vuodessa keikahti aika silleen se ammattilaisura periaatteessa alimmalta pohjatasolta käytännössä ylimpään tasoon ja voittajana siellä. Niin se on nopea polku. Se oli todella nopea polku. Joo. Aiheena tänään Samin huikea nousu golfmaailman huipulle, menestyksen taustalla vaikuttavat tekijät ja mitä yhteistä niillä on sijoittamisen kanssa. Tervetuloa kaikki katselijat ja kuuntelijat. Tämä on Finlandia varainhoidon podcast ja minä olen Harri Gustafsberg. Meillä on täällä maailmanluokan vieras Sami Välimäki. Tervetuloa. Kiitos. Ja Harri Kojonen. Finlandian varainhoidon salkun tiimistä. Salkunhoitotiimistä kyllä ja salkunhoitaja. Joo. Mehän keskustellaan tässä tosi mielenkiintoisista asioista. Aloitettaisiko niin, että esittelette silleen itsenne? Miten tällä hetkellä kuvailisitte itsenne? Kuka olet? No, Sami Välimäki, ammattilaisgolfari ja pelaan tällä hetkellä PGA Tourilla ja sitten ihan perheen isänä tässä asustelen Tampereella ja sitten vaimo ja pieni lapsi 10-kuukautinen. Et siinä on vähän tässä niinku muuttunut kaiken näköistä juttua nyt tässä viimeisen vuoden aikana. Eli sinä olet ammattilainen? Kyllä, mutta en ehkä tässä toisessa hommassa vielä ammattilainen. Eli missä hommassa? Lastenhoidossa. No niin, joo. Se vaatii vähän totuttelua kyllä. Kyllä. Ja, mutta kyllä siihen oppii. Kyllä siihen oppii ja nopeasti se. Ei siinä auta muuta kuin ruveta opiskelemaan hommia. Me ei olla Kaiman kanssa golfin ammattilaisia, niin avaappa meille tätä PG. Joo, eli ollaan niinku periaatteessa korkeammalla tasolla, missä golfissa on mahdollista pelata. Että Amerikassa on niinku pääkiertue ja siellä pelaan, että Euroopassa on niinku vastaavanlainen European Tour tai nykyisesti DP World Tour, mutta siellä mä pelasin niinku 5 vuotta ja nousin sitten 2023 sinne Amerikan kiertueelle ja nyt on siellä pari vuotta pelaillut. No niin. Mennään tähän tarkemmin. Harri. Joo, siis mä oon salkunhoitohommia tehnyt 30 vuotta eri muodoissa ja edelleen tykkään siitä tosi paljon. Siinä aina oppii uutta ja mulla on kanssa perhe, mulla toi harjoitteluvaihe jo ohitse, eli parikymppiset tyttäret, jotka sitten on muuttamassa himasta vekeä ja näin edespäin. Ja asutaan tuolla pääkaupunkiseudulla ja sellaista. Mutta sä tulit niinku San Franciscosta nyt muutama päivä sitten. Joo, ihan äskettäin. Viikon reissu oli siellä kisareissu ja nyt tuli sitten sunnuntaina kotiin. Onko toipunut? Kyllä tässä hyvin on toipunut. Mutta eikö sähän matkustat paljon? Kyllä, sitä melkein 250-300 matkapäivää tulee vuodessa. Että jonkun verran sitten, että tuossa on sinällään, se oli vähän helpotti, että pelasin tuossa Euroopassa ja sitten, että siinä on niinku, totta kai Euroopassakin on talvi, niin siinä tuli sitten kierrettyä niinku Aasian maita ja Arabiemiraattejä ja vastaavia, että siinä tuli niinku sitä matkustelua ja aikaeroihin tottumista, että se sinällään on jeesannut taas sitten, kun menee tonne Amerikkaan lentää, niin se on taas niinku auttanut siihen, että se niin, aikaeron tottumista. Perheen mukana noissa reissuilla vai meikö sä itseksessä? Joo, kyllä me niinku just alkukaudesta oltiin 4 kuukautta siihen sitten niinku kimpassa, että kyllä se on niinku pakollista sitten. Niin se on aika kiva tai olisi aika tylsää. On, joo. Varsinkin jos on pieni lapsi. Niin. Kyllä se on myös. Itse asiassa et ole miettinyt siitä ulkomaille muuttamista, että eikö se olisi näppärämpää, jos ne kuitenkin nuo kisat tuppaa olemaan tuolla? Kyllä se on tässä tietyllä tapaa ollut, mutta sitten taas siitä tulee se, että sitten kuitenkin se perhe ja ehkä se ystäväpiiri ja läheistö on taas sitten täällä. Että sitten kun siellä on ollut muutaman kuukauden ja sitten sulla on 3 viikon vapaa, niin sitten vaan jotenkin tuntuu, että ei halua jäädä sinne. Että sitten on taas helpommin tulla tänne.
haluaa tulla, että se on sitten valmis niin kuin vähän reissaan pidempiäkin reissuja sen takia, että pääsee taas tänne. Kerros meille, että miten sun tämä ura lähti käyntiin? Koska sä näis tajusit, että sinusta tulee golfin pelaaja? No varmaan siellä mä olin 15 korvilla sitten pääsin luulin pääsemäni jääkiekossa maajoukkueeseen ja oli vähän niin kuin valmiina, mutta siellä tuli sitten ilmoitus, että ei rahkeet siihen riittänyt ja golfissa tuli sitten samaan aikaan. Niin pelasit täällä Tampereella? Joo, pelasin Ilveksessä, pelasin siellä sitten pitemmän aikaa ja mutta sieltä sitten ei periaatteessa tullut vihreätä valoa ja golfissa tuli, niin mä päätin sitten vähän niin kuin siinä kohtaa, että no paskat, että antaa olla sitten, että mä lähdin golfin pariin sitten. Ja se oli tietoinen päätös? Se oli vähän niin kuin, että no ei tässä sitten mua auta, niin. että näin se on vaan sitten menee ja mä päätin sitten, että sinne golfin parissa ja kyllä se sitten niin kuin amatöörivaiheessa niin kuin olin jo, että parhaimmillaan olin siellä 7 joukossa, niin kuin jos amatööri ja sitten ammattilaisranking on niin kuin erikseen, niin mä olin siellä maailman 7. paras. Ja vuosi oli? Sanoisin, että 2018. Joo. Voitettiin silloin itse asiassa Suomen ainoa Euroopan mestaruuskin voitettiin niin kuin joukkueessa ja siellä niin kuin paljon muitakin hyviä pelaajia. Ne sitten pikkuhiljaa tuli niin kuin silleen, että kyllä tässä varmasti niin kuin on rahkeita lähteä kokeilemaan myös sitä ammattilaisuraa. Ja 2019 sitten alkuvuonna mä lähdin Saksaan pelaan kiertoa, että siellä on niin kuin oli täällä Euroopassa niin 3 vaihetta, että sieltä Saksan 3. tasolta niin pääsee Challenge Tourille, mikä on niin kuin Euroopan 2. taso ja sitten on tämä European Tour DP World kiertue, niin sieltä ja sitten se oli vähän niin kuin päätin, että kun moni muu suomalainen on niin kuin lähtenyt näihin Pohjoismaiden kiertoille ja mä päätin sitten, että mun on pakko päästä niin kuin yksin reissaan. Se tulee olemaan kuitenkin, tämä ammattilaisuus tulee olemaan yksin reissaamista. Tykkäänkö mä olla yksin? Se on niin kuin yksi pääkysymys. Kykenetkö olemaan? Niin, että pystyykö, että nauttiiko siitä ja onko se sitten ihan hirveätä, että sä oot hotellihuoneessa yksinäs siellä ja sit sun pitää hoitaa myös kaikki matkustamista itse. Autot, lennot, kentät, hotellit, et kaikki periaatteessa mitä siihen kuuluu, niin se pitää niinku yksin hoitaa. Niin sitten periaatteessa sulla on niinku, sä näet sen siitä, että tykkäätkö siitä vai ei. No, mä tykkäsin siitä ja myös sitten peli lähti tosi hyvin kulkea. Että. Kerro, avaan vähän aikaa sitä logistiikkaa, että koko tämä logistiikka, niin siinä on aika paljon asioita. Kyllä, siinä on ei ihan periaatteessa pienimmässä, että miten ihan, että varailet kaikki lennot sinne oikeille päiville ja sitten katsot hotellit löytyy sieltä sitten jostain kentän lähellä ja autot totta kai, että pääst liikkuun taas ja se on niin kuin yksi isoimpia juttuja kuitenkin ja sitten taas tietyllä tapaa siinä kohtaa myös se budjetti, että sun pitää niin kuin saada se siihen mahtua, että kun siellä pelataan niin kuin voittajat saa 4 tonnia, 5 tonnia niin kuin viikosta. Ja sitten kuinka moni voittaa, että jos saat 30 sillä viikolla, niin saat se 200-300 euroa. Että siinä ei niin se on tappiollista toimintaa. Että siinä mielessä se pitää, että ehkä siinäkin tulee myös vähän, mikä tässä sijoittamissa myös sitten, että joskus pitää laittaa vähän riskillä ja katsoa, että miten se käy. Että sitten se pitkässä juoksussa sitten, jos saat riittää hyvä, niin myös siltä niin takaisin tulee. Miten se muuten, eikö se, että kun sulla tasoitus on 0, niin sitten sanotaan scratchiksi, niin kauan sulla meni siihen? Olitko sä pelannut golfia ennen vai oliko sulla jo ennen silloin 15-vuotiaana jo? Joo, kyllä se oli jo. Silloin? Joo, ei kyllä se varmaan lähempänä jotain 12-11-vuotiaana, että silloin oltiin niin melkein niin kuin nollan paikkeilla, ei ehkä ihan, mutta varmasti jo niin kuin 13-14-vuotiaana oli. Onko se yleistä lajissa, että pitää olla jo nuorena tämmöiset niin kuin saavutukset, että voi todennäköisesti menestyä ammattilaisena? No kyllä mä uskon, että se ainakin auttaa asiaan. Että kyllä se sitten kun myöhemmässä vaiheessa rupeat aloittaa, niin ainahan siellä on niin kuin kirittävää vähän missä vaan lajissa, että kaikki ne, sielläkin on niin monta erilaista elementtiä sitten, että jos ajatellaan vaikka jotain sitten juoksua vastaavaa, niin sitten se on kuitenkin, että jos sulla on oikeasti fyysisessä kunnossa, totta kai siinäkin pystyy pieniä asioita viilaamaan, mutta sitten taas ehkä golfissa tulee niin monta. Niin. Siellä on koko ajan vähän, vaikka se kuinka harjoittelee jotain yksittäistä osa-aluetta, niin se on silti. Jatka siitä sinun urakehityksestä, että mihin se
että kun sinä olet tänä päivänä pelaat Amerikassa, niin miten se polku sinne johti? Joo, ei se 2019 oli vähän niin kuin se ensimmäinen kokeiluvuosi ja mä nousin sieltä, sitten mä olin niissä ranking-sijoissa oli sitten 2, vaikka 4 voittoa siellä tulikin, että siellä oli vielä yksi oli sitten pikkusen kovempi jätkä, mutta mä nousin sieltä sitten suoraan niin kuin sille 2. Mutta aina kauden lopussa on karsinnat, että siellä niin kuin tänne pääkiertoille Euroopan taurille ja sieltä pääsee 25 parasta pääsee niin kuin sinne pääkierroille. Sun ei tarvitse periaatteessa pelata mitään muuta, että jos sä nousit sieltä karsinnoista. Joo. Mä menin sinne, sitten se on niin kuin 3-vaiheinen, että joka viikko pääsee periaatteessa 20 eteenpäin. Et sulla on 1. vaihe, 2. vaihe, 3. vaihe. Ja mä sain sen niillä mun parilla voitolla, mä pääsin sen verran hyppään, että mä pääsin aloittamaan 2. vaiheesta. Ja niitä on niin kuin 4 kisaa ja jokaisesta pääsee se 20 eteenpäin. Ja mä pääsin sieltä jatkoon ja sitten siinä finaalivaiheessa pääsin myös sieltäkin, olin sitten 12 siinä ja se oli vähän semmoinen niin iso yllätys, että sieltä ei ehkä periaatteessa pitänyt päästä jatkoon, mutta näin se vaan sitten siis et odottanut, että... No se on sitten kuitenkin, että silloin kun mennään viimeiseen vaiheeseen, niin siellä on 120 pelaajaa ja siellä tulee kuitenkin 30 pelaajaa tulee niin kuin sieltä pääkierrolta, jotka on pudonnut. Ne on kuitenkin ollut rutinoituneita huippupelaajia ja että niillä on ollut sitten huono kausi ja sitten tulee tältä 2-tasolta tulee vielä noin 50 pelaajaa ja sitten ne, jotka on noussut sinne, niin siitä koostuu se, että mä olin kuitenkin niin kuin vasta alkajaissa ammattilaisuraa, mutta sieltä läpi ja sitten vähän niin kuin ihmeissä, että noin tässä seuraavalla viikolla lähdettiin Etelä-Afrikkaan, että siitä alkoi sitten heti niin kuin se pääkierto ja 2020 sitten maaliskuussa juuri viikko ennen koronaa olin sitten Omanissa ja voitin ensimmäisen pääkierton, että se oli mun niin kuin 5. pääkiertokilpailu ja että siitä se niin kuin vuodessa keikahti aika silleen se ammattilaisura periaatteessa alimmalta pohjatasolta käytännössä ylimpään tasoon ja voittajana siellä. Niin se on nopea polku. Se oli todella nopea polku, joo. Niin. Se oli, meitä oli itse asiassa 2, siinä oli tanskalainen kaveri, niin se voitti mua 2 viikkoa aikaisemmin. Niin se oli tehnyt vähän niin kuin se saman tempu, että se oli niin kuin tosi erikoisvuosi vielä, että miten se näin sitten kävi, mutta ei siihen niin kuin moni ei ole periaatteessa pystynyt ja se on ehkä sitten taas täällä meillä Suomessakin ollut vähän semmoinen mun mielestä negatiivinen juttu, että moni ajattelee, että se menee paljon helpommin sillä, että sulla riittää tämä, että sä menet sieltä karsinnosta läpi. Että sinne ei tehdä enää sitä systemaattisesta niin kuin tasonousua. Eli ovatko nuoret lyhytjänteisempiä tänä päivänä, että kaikki pitäisi saada heti? Niin, voi siinä vähän olla sekin. Ja kyllä se taas sitten, kun joku sen niin tekee, niin sitten siinä on niinku se ongelma, että sitten ajattelee taas, että se käy, mutta onhan se toistettavissa, että en vähättele, että niin on tehty, mutta sitten ne prosentit on vaan niin pieni, että mä itse näen edelleen sen, että kyllä se sitten niinku, se liian nopea, että mulla tuli sitten niinku 2021 tuli se takapakki, että periaatteessa se oli mun sitten niinku kaikista huonoin vuosi ja se oli niinku selkeästi, mutta siellä tuli se oppimuskäyrä, että se itseluottamus oli siinä niinku, se kaikki asiat meni niinku ilman mitään vastoinkäymistä. Ja kun mä menin vaan kentälle, niin se niinku onnistui. Ja niin, oliko se vastoinkäymisissä, kumpi oli syynä, niinku, fyysinen puoli vai mentaalipuoli? No mä uskon, että se oli vaan enemmän sitten ehkä silloin, se oli sitten niinku, alkuun se oli fyysistä, että pelasin vaan huonosti ja sitten se rupeaa vaikuttamaan siihen niinku tosi kovaan itseluottamukseen, että se oli niinku kuitenkin se, millä mä sinne nousin ja mä uskoin itteeni ja mä en periaatteessa tiennyt, että miten voi ja se epäonnistuu, niin sitten se varmasti näkyy taas. Sitten kun se ehkä niin kun tuli silloin 2021, että eihän tässä tule enää niin kuin mitään, että mihin tämä peli on hävinnyt ja mihin se itseluottamus, niin se otti niin kuin oman aikansa sitten päästä niin kuin taas siitä jaloille ja se on ehkä sitten kehittänyt myös sitä pelaajaa, myös niin kuin pääsee niistä vähän vaikeammistakin jutuista yli. Mutta niin. Mitä olette mieltä, että onko meillä ihmisenä edes mahdollista kasvaa tai kehittyä, ellei me jotenkin henkisesti kolhita itseä? Tälle ihmiselle tulee oikeasti semmoisia takapakkia, minkä äärelle me joudutaan pysähtyä. Onko mahdollista ihmisenä kasvaa edes?
Kyllä mä luulen, että se on mahdollista, mutta ne takapakkejahan tulee kaikille ihmisille ihan pyytämättäkin, että on vaikea luistella elämästä ilman, että tulisi jotain ongelmia ja sehän on vanha sanonta, että ne kasvattaa ihmistä ja näin se varmasti onkin ja kyllähän se niin kuin monella ihmisellä on se, että niin kuin pakotetusti tai ei pakotetusti tulee tällaisia pysähtymishetkiä, jolloin se joutuu arvioimaan niin kuin kaiken näköisiä asioita. Ja nehän on usein tyypillisesti nyt vaikkapa lapset muuttaa kotoa tai tulee just pieni lapsi, niin siinähän tulee iso muutos siihen elämään. Sitten monelle se saattaa olla aikamoinen stressitilanne ja näin edespäin. Mutta kyllä mä luulen, että se on mahdollista, mutta kyllähän se vaatii vaivaa. Et vähän niin kuin kaikki, että jos sä haluat pysyä kunnossa fyysisesti, niin se vaatii vaivaa. Pitää vaivautua. Ehkä toi sun kysymykseni varmaan se tuolla mentaalipuolella vaatisi sitä, että sä oikeasti mietit asioita ja vähän niin kuin käytät siihen aikaa puntaroimiseen. Miten Sami se sun identiteetin kävi silloin, kun sä nopeaa nousit versus sen kyykin jälkeen, niin miten sä kuvailisit, miten erilainen sinä oot ollut niiden pisteiden välillä versus mitä sinä oot nyt? No kyllähän se niinku oli semmoinen nuori ja voittamaton olo, että ei kukaan periaatteessa, että sitä ehkä kaipaisi vieläkin vähän siihen semmoista kylmää itsepäisyyttä, että ei edes tiedä mitä voi tässä tilanteessa tapahtua. Että kyllähän se oli niinku ehkä semmoisia niinku mentaalisia flow-tiloja, jos näin voi sanoa, että se oli pitkä aikaväli, mutta kyllä se varmasti myös realiteetteja ja sitten tässä ne negatiivisetkin asiat, että se kaikki niin kuin yhteen semmoinen yhdistäytyminen periaatteessa näiden juttujen, niin varmasti se on niin kuin kehittänyt sitten kuitenkin. Että. Miten sä itse näet sun tason pelaajille, että just se mieli ja niinku tämä niinku henkinen ja fyysinen puoli, niin miten ne, niinku ne prosentit menisivät, että kumpi on tärkeämpi ja onko ne 50-50 vai miten, ja onko teillä jotain niinku sun tasoisia pelaajia, niin onko teillä jotain tämmöistä niinku mentaalivalmennusta kanssa fyysisen puolen lisäksi? No, jos mä sanoisin tuohon niin ekaan kysymykseen, ehkä 75-25 olisi sitten niin kuin se mielihomma sieltä, että on se kumpi kuitenkin siis on? 75 on peliä, että kyllä se niin kuitenkin pitää olla se perustaso, että sä pystyt niin kuin, ja ehkä jopa vähän pienempikin voi olla se mieli, mutta kyllä sitten niin kuin tietyssä kohdassa, että se, juuri se kova itseluottamus ja usko siihen, että sä et sitten epäile, että monesti se ongelma kuitenkin tulee siinä kohtaa, kun sä vähän niin kuin jäät miettimään, että onnistuuko tämä viimeinen tärkeä lyönti tai ihan missä kohtaa vaan siellä kierroksella, niin monestihan se sitten tulee vähän semmoinen keskinkertainen, mutta sitten se on vaan juuri se, että kuinka hyvä se siinä sun tekemisessä on, että kuinka hyvä se keskinkertainen tai huono suoritus, että siinä tulee myös se ero sitten. Että. Mistä kaikista tekijöistä niin että menestyy golfissa hyvin, niin mitkä ne kaikki tekijät on? Mitkä kaikki vaikuttaa siihen, että no kyllä siinä varmasti niinku on niinku pelaajan taso ja sitten siellä ne on avauspeli ja lähestymislyönnit ja puttaamiset. Ja onko se taktiikka vai strategia vai taitoa vai? No siinä on mun mielestä on niin monta elementtiä, että sitä on vaikea niinku ehkä yhteen. Että sitten sun pitää myös sun pitää nähdä se kenttä, että pelata sun vahvuuksilla. Et monella saattaa käydä se, että ajatellaan, että tällä väylällä pitää tehdä näin, koska kaikki muutkin tekee. Mutta jos sä pelaatkin sun vahvuuksilla, se voi olla erinäköinen. Just niin. Ja se pitää niinku ehkä löytää sieltä sitten. Eli sen kentän tuntemus on yksi asia. On. Ja sitten juuri, että osaa hyödyntää se niinku sun oma hyvä peli. Ja myös sitten ehkä tietyssä määrin sitten, että arvioida myös, että mikä se oman viikon kunto on, mitä sä lähdet hakemaan. Se totta kai aina voi sanoa, että lähdetään hakemaan voittoa, mutta joskus se pelin taso ei vaan ole, mutta sillä pitää silti saada se hyvä maksimoitua se paras sijoitus sieltä. Joskus sun täytyy ehkä tehdä niitä erilaisia ratkaisuja, että nyt tehdäänkin vähän näin, kun silloin kun sä oot sun parhaassa vireessä, niin sä teetkin niin kuin ihan päinvastaan. Mennään tähän, että mikä on viikon tai päivän kunto, niin vielä tarkemmin, mutta sitten mailoilla on varmaan oma osuutensa. Joo, siellä on kymmenittäin eri brändejä on sitten, jotka mailoja valmistaa ja niitä pystyy sitten testailemaan totta kai omien sopimuksen valossa, että miten on. Ja
Ja että niissä on, on kymmenittäin eri pallo, että jos tässä on nyt vaikka yhdellä välinen valmistaja, millä mä itse pelaan Titleista, niin sielläkin meillä on 13 eri pallovaihtoehtoja ja ne kaikki käyttäytyy eri lailla. Niin, mutta eikö tuolle siis, niin kuin mä ajattelen näin, että tuohan on tosi hankala, koska se valintojen vaihtoehto on ihan valtava. Niin miten sinä löydät ja olet varma siitä, että tämä on Se on vaan testauksen tulos ja kyllä niin. Sitten kyllä niitä testataan niin paljon, että ne sieltä löydetään. Ja, että totta kai jossain sitten myös rahakin ratkaisee, että millä välineellä pelataan. Että sitten, no mikä on cadin merkitys? No se on aina, totta kai periaatteessa silloinhan paras caddy on, kun sitä ei huomaa, että se tekee kaikki asiat. Että se on tarkoituksena kuitenkin, se on paljon muutakin kuin vaan siinä kentällä kantaa backia. Että on mailat valmiina ja on kengät valmiina ja kaikki asiat siellä vähän on välipalaa backissa ja kaikki silleen asiat on tip-top, että se pelaaja ei tarvitse muuta kuin periaatteessa tulla paikalle ja tehdä se työjuttu. Ja kentällä on sitten totta kai taas auttaa niissä valinnoissa sitten. Niin. Että mitä kannattaisi lyödä ja enemmän se silloin kun peli toimii, niin pelaaja tekee oikeita valintoja koko ajan. Että sitten jos kädi näkee, että nyt on tulossa paha virhe, niin ehkä silloin se pitäisi löytää se, että nyt peli poikki. Sen, ja sitten mietitään nyt vähän, että jos sä teet tämän ratkaisun, niin todennäköisesti tässä voi käydä hassuja. Tai sitten, että, mutta myös sitten pitää olla myös se positiivinenkin juttu siellä kädillä, että nyt että anna mennä vaan, että nyt on hyvä meininki päällä. Nyt me tullaan tähän mindset-asiaan, tähän mikä kiehtoo minua todella paljon, että mitä Harri me tiedetään siis sijoittamisesta tai talouden hoitamisesta tai että mitkä on tämmöisiä yleisimpiä virheitä tai ajattelun biaksia tai tiedätkö, mikä ohjaa päätöksiä väärin. Me tiedetään isoista aineistosta, tilastoista. Näinhän tapahtuu. Joo, niitä on aika paljon. Niin avaan vaikka 3. No me ollaan kaikki ihmisiä ja niitä on tosiaan niin kuin sanottu aika monta ja aika monta on tutkittu hyvinkin paljon. Just niin kuin sanoit, otettu isoja aineistoja ja katsottu, että miten ihmiset usein reagoi. Ja tyypillisiä nyt esimerkiksi ehkä tuohon itseluottamukseen liittyviä, niin englanniksi sanotaan overconfidence, eli olisiko se nyt yliluottamus sitten itseensä. Eli hyvin tyypillistä on sitten se, että minä uskon tietäväni paremmin kuin markkinat jotain asioita, joka johtaa siihen, että saattaa sitten ottaa ylenpalttisia riskejä, sanotaan nyt vaikka Nesteen osakkeessa tai jossain muussa. Eli että sä tavallaan uskot itsestäsi ihan yksinkertaisesti liikaa. Se on overconfidence. Mä kirjoitin uusinta kirjaa päätöksenteosta, nyt se tulee ensi vuonna jossain vaiheessa, niin mä löysin tämmöisen aika isonkin aineiston, joka sen aineiston mukaan niin yleisin arjessa ihmisiä ohjaava ajattelu, vinooma olisikin tämä ylitsevarmuus. Joo. Että se olisikin yleinen. Yleisin, okei, joo. Jolloin meistä tulee huolimattomia, jolloin meistä tulee varomattomia, jolloin meistä tulee... Ja eikö se monastihan tämä on kauhean klisee kanssa, että jokainen mieshenkilö ainakin on keskimääräistä parempi autoilija. No niin, eikö se näin ole? Niin, ja tämä Samin nopea polku. Siinä on nopea polku tavallaan, ehkä poikkeuksellisen nopea polku, niin sä, niin kuin sanoit, niin sä olet elänyt tässä yliitsevarmuuden harhassakin jopa. Kyllä, ei ehdottomasti. Siinä se on yllättävän pitkä aikakin, että äkkiä semmoinen vuosi puolitoista, että se oli Mutta onhan se hirmu tärkeä se itseluottamus. Siis, se on se tärkeä sana tässä se over varmaan. Kyllä. Että kyllähän se itseluottamus sinänsä ja varmasti sun hommassa vielä ihan erityisesti, että sulla pitää olla sellainen drive ja että se todella luottaa itteensä, mutta pystyy sitten tietysti anteeraan niitä negatiivisia tai enemmän tai myöhemmin tulee. Näitä muitahan juttujahan on sitten tämä ankkuroituminen, että usein ihmiset varsinkin, jos se ottaa yksittäisiin osakkeisiin, ne ostaa
ostetaan nyt osakkeella 50 eurolla ja se tippuu sitten 30 syystä tai toisesta, niin ihmiset jää usein jumiin siihen ostohintaansa, että vaikka tilanne olisi sen yrityksen suhteen muuttunut radikaalisti, joka oikeuttaa sen, että okei, sen osakkeen hinta on nyt 30 ja se on ihan niin sanotusti oikea hinta, niin silti jäädään miettimään sitä muistamaan sitä 50 ostohintaa, että en mä nyt kyllä myy ennen kuin se on 50, että tällaisia juttuja, vaikka sitten pitäisi ottaa niin sanotusti lusikka kauniiseen käteen ja todeta, että okei, tilanne on muuttunut ja olin väärässä ja nyt sitten arvioidaan tilanne, että se tilanteen uudelleenarviointi on myös hyvin tärkeä sitten, ja tähän liittyy sitten tämä tällainen tyypillinen kanssabias, että jos nyt ollaan jossain sijoituskohteessa niin sanotusti longina, eli omistetaan sitä, niin sitten uutisvirrasta kuullaan tai huomataan vaan kaikki positiiviset ja niin kuin sille sijoituskohteelle positiiviset uutiset ja jätetään vähemmällä huomioon negatiiviset. Että tämä on myös tyypillinen bias. Mutta me ollaan ihmisiä kaikki, että niitä ei pidä niin kuin hävetä. Se on enemmänkin kysymys siitä, että sä pystyt kontrolloimaan niitä. Ja tunnistaa. Tunnistamaan ekana ja sitten sen jälkeen kontrolloimaan. Että varmaan niin kuin tuossa huippu-urheilussa on sama juttu, niin kuin sä puhuit niitä eri osa-alueet, että sä korostat jotain osa-aluetta, jos sä tiedät, että sä oot erityisen hyvä ja näin edespäin, että käyttää niitä niin kuin hyväkseen sitten ja sitten koittaa vaimentaa niitä, missä on huonoja tässä tapauksessa, että jos niitä semmoisia negatiivisia biaksia tai biaksia, jotka aiheuttaa negatiivisia asioita. Mä elin kanssa tämmöisessä ylitsevarmuuden tunteessa silloin, kun me valmiusyksikkö Karhu alkoi 90-luvun alussa nouseen siitä Mikkelin traumasta. Silloin yksikkö traumatisoitu. Ja se oli silloin olemassa? Oli, 72 perustettiin. Okay. Ja silloin me lähdettiin tavallaan niin kuin hyvin semmoisesta henkisesti hauraasta tilasta kehittämään yksikköä. 90-luvulla suomalainen rikollisuus muuttui niin, että meille tuli tosi paljon keikkaa ja sitten meillä yksikkö kehittyi nopeasti. Sinne haettiin hyvää porukkaa ja kun me oltiin muutama vuosi operoitu, niin meillä oli vähän semmoinen nuoria miehiä ja meillä oli vähän semmoinen ylitsevarmuus, että mitä tahansa tulee, niin me ollaan se, joka hoitaa nämä jutut. Et mä olen kanssa elänyt joskus nuorempana tämmöistä ylitsevarmuuden illuusiota. Ja ennemmin tai myöhemmin tämä kupla puhkeaa. Sitten, mutta meidän tapauksessa tietenkin ne oli aika kohtalokkaita ne seuraukset, mutta nämä on mielenkiintoisia asioita, nämä mentaaliset ja mieltä ohjaavat, niin kuin, jos mieli on tämmöinen tietokoneohjaus, tämmöinen niin kuin tietokoneen ohjelmointipäivitys, ihmismieli on vähän semmoinen, niin mehän tulkitaan maailmaa todellisuutta sen oman mielen kautta ja siellä on erilaisia plugeja ja erilaisia tämmöisiä niin kuin jotka johtaa päätöksen vinoumiin ja näinhän se on. Ja niitä on niin kuin hyvä ymmärtää urheilijana tai oman talouden hoitajana tai yleensäkin miten hallitsee omaa elämäänsä. Oliko nämä tässä ryhmässä, jos sä olit, oliko ne sun mielestä niin kuin normaaliväestöstä sitten jotenkin henkisesti vahvempia? Tai kyllä sinne haettiin siis todella miten sä pystyt todentamaan semmoisen ihmisessä? No kyllä se on, että sitten kun tehdään paljon rekrytointia, että rekrytoidaan satoja ihmisiä pitkällä aikajänteellä, niin sieltä alkaa löytyä tilastollisesti merkittäviä muutoksia, että minkälainen persoonallisuus, minkälainen ihminen sopisi juuri tähän työhön. Ja sehän on rekrytoinnin tarkoitus, että löydetään oikeita ihmisiä oikeille paikoille. Niin kyllä ne alkoi pikkuhiljaa löytyä ja tänä päivänä väitän, että siellä on tosi hyvät rekrytointi niin kuin systeemit. Mutta tästä mitä Sami sanoi tästä mikä on päivän kunto tai viikon kunto, niin usein se on se keho-mielitila. Ja sitä on vaikea analysoida, että jotenkin vaan tuntuu, että tänään ei lähde. Jotenkin tänään tuntuu, että mä en luota itseeni. Tai tänään tuntuu, että joku asia ärsyttää. Se on se keho-mielitila. Ja tässä koko mentaalisessa valmentautumisessa, ja mä oon 12 vuotta tieteellisesti tutkinut tätä juttua, niin tämä on siinä mielessä mielenkiintoista, että miten me voidaan tehdä, että me oltaisiin mahdollisimman optimaalisessa tilassa silloin, kun me tehdään jotain kohtalokasta, tärkeää päätöstä. Onko golfissa silloin, kun sinä lyöt palloa? Onko se kohtalon hetki, jolloin sinun pitäisi olla, eikö vaan?
No varmasti silloinkin mä ehkä näkisin vielä, että se on vielä ennen sitä niinku suorit. No kuvaile sitä. Tämä on mielenkiintoista. Ei, meillä jos on ihan periaatteessa peruslyönti tai vastaava, niin se on niinku, aina katsotaan, valitaan paljonko on matkaa ja mihin matkaan me halutaan pelata. Ja siinä se sitten niinku periaatteessa radikaali päätös tehdään sitten, että kun meilläkin monesti se ongelma on se, että jos saat lyödä aina niinku täyden lyönnin, niin se on niinku se periaatteessa varmin, mutta 95% lyönneistä on kaikkea muuta kuin niitä niinku täysiä. Et siitä otetaan aina vähän pois ja silloin se rupeaa aina pikkusen leviään se niinku se lyönti siitä sivusuunnassa ja siinä sitten, että kuinka vahvasti periaatteessa siihen uskoo, niin siinä niin kuin tehdään sitten periaatteessa päätös. Eli se päätöksenteon hetki ei ole pelkästään se lyöntihetki, vaan sitä edeltävä päätös, millä taktiikalla lähdetään pelaamaan. Kyllä. Ja sitten me tiedetään tutkimuksesta, että se oma kehomielitila, se on tosi tärkeässä roolissa silloin, kun me tehdään päätös. Jos me ollaan pelokkaita, päätöksentekoa ohjaa erilaiset mekanismit. Ne on erilaisia mekanismeja, kun jos ihminen on äärettömän hyvällä tuulella tai me ollaan jännittyneitä tai me epäillään. Niin onko sulla jotain tämmöistä, mitä voit paljastaa meille, että millä sinä huolehdit, että niillä kohtalon hetkillä, kun sinä teet ne tärkeät päätökset, niin sinä olisit optimaalisessa kehomielitilassa? No varmaan ehkä helpoin on ne rutiinit, että periaatteessa kaikki tehdään aina, yritetään tehdä mahdollisimman samalla lailla, että se on niinku se, että niihin rutiineihin sitten periaatteessa, että silloin kun se on se kaikesta kovin jännitys niinku tulossa, niin se rutiinit periaatteessa niinku helpottaa. Minkälaisia rutiineita sulla on? Mitähän mun sitten on? Eikö aina joku semmoinen ihan mystinen, niin kuin, että ne kiertää auton 3 kertaa ja kumartaa vasemmalle tai joku tällainen niin kuin taikauskonen? Joo, kyllähän niitä kaikki, mutta yksi esimerkiksi semmoinen, mikä on niinku greenillä, minkä mä aina teen saman, niin kun mä merkkaan mun pallon, niin mä merkkaan aina samoin päin sen niinku merkin. Joo. Se on niinku yksi semmoinen niinku, ehkä tämmöinen taikausko tai rutiini sitten, mutta ne on niinku pieniä juttuja. Mutta sitten se on vaan juuri siihen lyöntiin valmistautuminen, että mistä muutamat mailan heilautukset, ne tulee vähän niin kuin itsestään. Joo. Et se on ehkä vaikea, niin kuin, että kaikilla on vähän ehkä semmoisia erilaisia niin kuin tarkkoja rutiineja, mutta ne niin kuin tulee luonnostaan ja sitten niitä periaatteessa tehdään. Sitten se on niin kuin sitä, että joku saattaa periaatteessa sun valmentaja saattaa huomata sitten, jos se käy katsoa sitä peliä, että miksi toi hidastui toi sun rutiini, miksi sä teet tommosen ekstra liikkeen tai miksi sä teet vähemmän. Just ja niissä tulee, että monesti mä väitän, että se periaatteessa pelaaja ei edes huomaa se, että se on se ulkopuolinen, joka on niin kuin lähellä. Ja se voi kysyä sen sitten, että miksi sä olit vaikka hitaampi ennen tota lyöntiä, että miksi sä katoit muutaman kerran enemmän sitä kirjaa, että mitä sä mietit tai sitten juuri, että sä menet niin nopeasti, vähän niin kuin hätiköinyt siihen, että vähän niin kuin jännitti liikaa. Mutta eikö se olisi ideaali tilanne, että valmentaja olisi siellä, missä suoritus tapahtuu? On joo, ja on valmentaja, on periaatteessa niin kuin melkein. Onko se mukana? On kisaviikoilla, joo, on mukana. Onko se yleistä siis suomalaisessa golfissa, että onko valmentajat siellä peleissä mukana vai onko siinä jotain näitä? No ei ehkä ihan niin paljon, että munkin valmentajalla on periaatteessa 5-6 pelaajaa siellä samalta kiertoilla, että hän pystyy siinä, se on vähän niin kuin erikoinen periaatteessa tässä meidän lajissa, että valmentajalla on niin kuin muitakin pelaajia periaatteessa siinä samassa kisassa. Mutta hän on sitten paljon, että äkkiä semmoisen 20-25 viikkoa mukana meidän kanssa. Ja jeesailee siellä ja pääsee myös sitten näkemään, että miten se periaatteessa siellä kisassakin suoriutuu, että pystyy katselemaan siellä päivittäin. Miten sä kun näin varmaan jokainen, joka golfi on amatööritasolla pelannut, niin hermot on mennyt 100 kertaa ja saanut raivareita ja kaikkea. Niin miten sä kontrolloit? Oliko se varmaan erilainen, kun sä olit 15-vuotiaana? Että sä vaikutat noin rauhalliselle, että oot sä aina noin, että eikö sä saa ikinä raivareita golfissa? Pystyt sä hillitsemään sen mielessä? Mulla on ehkä vähän se, että mulla on niinku tää ei-golf-Sami ja sitten on golf-Sami, että siinä on niinku ihan täysin periaatteessa vähän kuin kävelisi oven. Eri rooli. Se muuttuu ja sitten on aika
kova tuittupää, että kyllä sieltä lähtee aika tulista. Kentän ulkopuolella. Niin, tai kentällä lähtee, niin kuin, että kyllä siellä sitten vähän mailat saa kyytiä lentelee. Okei. Mutta kisossa joudut varmaan sitten jotenkin, että sä feng shui rauhoittaa. Ei kyllä pysy, että kyllä mä yritän sitä, mutta kyllä siihen tulee positiivista ja negatiivista. Ehkä se nykyään sitten, niin kuin sanotaan, että jos mä silloin 18-vuotiaana, niin kyllä siellä vielä oli sitten niin kuin isompaa hailahtelua. Että kyllä se nyt on pikkusen niin kuin vuodet on sitä, mutta kyllä siellä. Onko sulla joku keino siihen tavallaan, siihen semmoisen rauhoittumiseen? Että siihen, sä puhut, että se kädi voisi auttaa kisoissa, mutta se voi, mutta ei siinä oikein sitten, että periaatteessa se. Kyllä siihen Sami on keinoja. Onko näin? On. Okei, no. Ei keinoja, mutta. Niin, mutta jatka vaan. Ei siinä ole. Joku siinä sitten niinku on periaatteessa, että ei mulla kauheasti siihen, että se on. Koetaan tehdä mahdollisimman nopeasti seuraa hyvä uusi lyönti ja periaatteessa päästä siitä sitten niinku takaisin niin ja päästä periaatteessa hyvän pelin päälle. Että. Mutta tämä on tosi mielenkiintoinen juttu, että me ollaan nyt jotenkin semmoisessa niinku ihan ytimessä, että kun me tiedetään se, että jos se kehomielitila muuttuu voimakkaasti, niin siellä tapahtuu semmoisia hermostollisia, hormonaalisia muutoksia, että jos joku suuttumustila menee todella voimakkaaksi, niin siinä voi kestää tosi pitkään, että keho käsittelee, jopa tunteja, miettikää. Semmoinen oikein kunnon vihastumistila. Ihan varmasti. Niin siinä voi kestää tuntia, että keho on optimaalisessa tilassa, jolloin paras tietenkin neuvo oli se, että älä ikinä suutu. Älä ikinä suutu kohtalon hetkellä, vaan ole niin kuin kylmän viileä. Yeah. Mutta tästä valmentajasta mulla tuli mieleen, että se valmentajahan saa hirveää pääomaa, jos sillä on 5-6 pelaajaa, mitä sanoit. Ja se kiertää mukana, se näkee kaikkia muita pelaajia. Sillehän tulee siellä se valtava pääoma. Olenko ymmärtänyt oikein? Joo, ei ehdottomasti. Kyllä se niin kuin siinä ja sen takia sitten myös välillä sitten niin kuin he tietää sitten taas, että mikä se on periaatteessa taitotaso ja vaatimustaso siellä korkeammalla tasolla. Että periaatteessa he pystyy myös muokkaamaan sitä sitten, että tiedetään vaikka jossain harjoitteluissa. Totta kai kun me itse pelataan siellä, mutta sitten siinä on mun mielestä se on ehkä niin kuin, tämä nyt on vähän kaukaa juttua, mutta periaatteessa suomalaisessa golfissa, niin sitten taas moni valmentaja ja periaatteessa nuoret pelaajat, ei tiedä sitten kuitenkin, että kuinka kova se vaatimustaso on. Ja juuri nämä niin kuin sit meidän valmentajat, ne pystyy, jotka on siellä niin kuin viikoittain mukana, ne saa sen informaatio ja se tulee vähän niin kuin automaattisesti. Sun ei tarvitse periaatteessa etsiä sitä niin kuin tasoa ja nähdä, että mikä se on, vaan se vähän niin kuin tulee sieltä itsestään, kun on paikan päällä ja se vaatimustaso. Että sitä periaatteessa pitäisi niin kuin pystyä ehkä enemmän haaliin ja jakaa sitä tietoa ja niin kuin näyttää sitten. Joo. Kyllä se mielenhallinta tuossa sijoittamisessakin on kyllä tärkeää just siinä, että sä pystyt tunnistamaan niitä tilanteita, joissa sä oot ollut väärässä. Koska se on ihan selvää, että sijoittamisessakin jotkut asiat osuu kohdalle ja jotkut ei. Kysymys on tietysti vaan siitä, että mielellään sitten niitä onnistuneet on reippaasti enemmän kuin niitä epäonnistuneet, mutta sä et pysty välttämään joka tapauksessa. Mutta se on just tärkeää sitten pystyä siinäkin pysymään coolina, niin kuin tunnistamaan ja hyväksymään sen, että okei, mä olin väärässä. Että sä pystyt nielasemaan sen. Ja sehän on, niin kuin tiedetään nuorena monasti ja liittyy tähän overconfidenssiin myöskin, että se voi olla vaikea niin kuin oppia hyväksymään se, että olen ollut jossain väärässä. Kyllä. Mä ajattelen, että se on koko meidän ihmisyyden kehittymisen ytimessä se, että ymmärtää, että me ollaan erehtyväisiä, me tehdään virheitä. Ja kyllä mä voin sanoa, että mä olen tehnyt huonoja sijoituspäätöksiä ahneuteen. Mä olen ollut ahne paska. Olen ollut siis aikaisemmin, kun mä oon tehnyt päätöksiä, niin, ja huonosti on käynyt. Oppirahani olen siinäkin maksanut. Mutta näin se menee, että silloin kun tehdään kohtalokkaita päätöksiä tai ongelmallista on se, että usein ihminen ei tiedä noin arjessa, että onko tämä päätös kohtalokas ja tärkeä. Eihän me sitä tiedetä, koska kukaan ei pysty ennustamaan tulevaisuutta. Me puhuttiin tuossa takahuoneessa vähän varautumisesta ja siihen liittyvistä asioista, mutta mennään tähän varallisuuden hoitamiseen, että
Kai sulla nyt hyvää palkkaa tuosta maksetaan. Eikö sulla ole ihan hyvä palkka tuossa nyt? No kyllähän siinä aina silloin kun onnistuu, niin on nykypäivänä ihan hyvä palkkakin. Että ainoa mikä siinä tietenkin toinen juttu sitten on, että kulut on todella kovat. Että ne on myös siinä, ne on itse hoidettavissa. Että totta kai on yhteistyökumppaneita, niin kuin tämäkin Finlandian kanssa yhteistyö, niin myös niin auttaa, mutta sitten taas toisaalta, että kyllä se niistä rokottaa, mutta kyllä siellä silloin kun pärjää, niin kyllä myös tulee. Onko sulla jäänyt sukan varteen? On mulla jäänyt sukan varteen, joo. No miten sinä hoidat tuota varallisuutta, jos saa näin kysyä? Joo, ei, no tossa niinku aina on periaatteessa, jos niinku siinä ehkä isää täytyy kiittää ja äitiä, että aina mulla on niinku periaatteessa perusperiaatteet, aina on ollut periaatteessa niinku mahdollista saada rahaa ja niinku myös käyttää ja ymmärtää myös niinku arvoja. Sitä kautta sitten, että nyt kun heti on ruvennut tulemaan sitä, niin mullakin oli periaatteessa tuossa kun käytiin sitä läpi, niin silloin juuri ennen tätä koronaa tuli sitten se isoin voitto ja siinä sitten veny vähän palkanmaksu sen koronan takia ja siinähän mukavasti sitten dippas. Kaikki kurssit, niin sanotaan, että siinä sitten meikäläinen, vaikka niin sijoittamisen tiennyt, että kun kaikki siitä sijoitettiin, niin sehän näytti ihan vihreätä lukemaan sitten muutamaksi kuukaudessa. Se oli hyvä, että vähän niin kuin tuulilainen laivatkin seilaa joskus. Juuri näin, mutta kyllä sitä niin koko ajan yritetty parantaa ja totta kai saada niin kuin kaikki mitä on, niin saada sijoituksia ja sitä kautta myös sitten vielä ylöspäin. Pahin virhe on, että ei ole markkinoilla. Onko Harri? Voidaanko sanoa, että pahin virhe on, että ei ole ollenkaan markkinoilla? Joo, siis ihmisiä tietysti on säästäjiä ja sijoittajia, että on säästäjät ja sijoittajat, että mihin sitten itsensä luokittelee. Ja ihmisillä on niin erilaisia tilanteita, on taustoja, erilaisia varallisuuksia, myöskin erilaiset tavoitteet. Eli sen takia niin se on aika tarkkaan miettiä yksityishenkilöille ja miksei yrityksillekin vähän sitä, että mitkä ne tavoitteet on ja riskinsietokyky esimerkiksi ja kaikki tällaiset asiat, ikä. Tärkeitä asioita siihen, että millä sen niin kuin salkusta haluaa rakentaa. Että mun mielestä kyllä sellaiselle niin kuin, sanotaan tavalliselle ihmiselle, jolla on kertynyt säästöjä, niin ehkä se hajautus ennen kaikkea, mistä puhuttiin ehkä tässä takahuoneessa jälleen kerran aikaisemmin, niin on kyllä tärkeä asia, että sulla on riittävän niin kuin moneen niin sanotusti koriin hajautettu niitä omistuksia, että esimerkiksi tämmöinen koronan tapainen, joka sitten jäi lyhyeksi ajaksi, niin ei särje sitä varallisuutta liian pahasti. Eli se on kyllä ihan perusjuttu ja sitten tietysti voi harrastella siinä sivussa sitten vaikka yksittäisiä osakkeita. Monethan tykkää siitä, että vaikka suomalaisia osakkeita seurata ja omistaa vaikka niitä tuttuja yrityksiä ihan yksittäisen osakkeen niin kuin kautta, mutta kyllä ne tällaiset ihan perusperiaatteet. Niin kuin sanottu, niin monella on hyvin erilaisia tilanteita ja se pitää sitten se oma sijoituspolitiikka tai strategia sitten muodostaa sen mukaan, mitkä ne tavoitteet on, mikä riskinsietokyky on. Että Suomessahan tietysti tämä on vähän erilainen tilanne kuin Yhdysvalloissa. Se joudut itse säästämään sitten sen eläketurvan. Eli siellähän on helposti niin kuin sanotaan yleisestikin ottaen rahasta ja sijoittamisesta puhuminen ja erityisesti yksityisten ihmisten niin kuin sijoituksista ja rahasta puhuminen on huomattavasti rennompaa, kun se kuuluu jokaisen elämään vähän niin kuin pakotetusti. Mutta täällähän se ei sillä lailla kuulu ja se on kyllä tosi hyvä, että tuossa sanoin just, että tyttärillänikin on siitä, kun syntyneet, niin ihan säännöllisesti säästänyt ja se on kyllä ollut tosi hyvä. Ja tosi hyvä, jos sullekin on ollut tuommoinen niin kuin mentori, joka on noista asioista puhunut pienestä asti, että sehän kasvattaa siihen niin kuin koko ajatteluun. Säästämisen, sijoittamisen yleisestikin ottaen taloudesta ja tällaisista asioista kuitenkin on tärkeää koko elämän kannalta. Mutta ei tarvitse mennä Ruotsiin, niin ruotsalaiset suhtautuu asiaan ihan eri tavalla kuin suomalaiset. Joo, se on, ja siellä on pitempi historia tietysti osakesijoittamisesta. Tietysti ei ole sotia käyty satojen vuosia näin edespäin. Mä itse asuin siellä 5-6 vuotta Tukholmassa, olin töissä, niin kyllä se on ihan totta, että se osakesijoittamiskulttuuri, siis sijoittamisessa on paljon muitakin osa-alueita kuin vain osakkeet, mutta useimmille ihmisille osakkeet on se tuttu juttu, niin paljon syvempi ja rahastoja esimerkiksi on ollut paljon kauemmin kuin täällä.
Mua aina kiinnostaa se, kun puhutaan tästä hajauttamista ja säkin mainitsit tuossa, niin periaatteessa onko siihen mitään, niin kun, mä ymmärrän, että pitää laittaa eri alueille ja erilaisia osakkeita, mutta sitten taas, että onko siihen mitään sellaista niin kuin peruspilareita, mistä niitä pystyy ja mistä niitä periaatteessa pystyy opiskelemaan. Joo. No siis kirjallisuuttahan on ihan massiivisesti. Mulla on kotonakin siis järjettömät kasat Tanavan kirjoja ja kun olen tykännyt, mun pitikin mä kysyn sulta vielä, kun muistan tosta, että koet sä työksi ton homman, mitä sä teet, mutta mä itse en koe, että sillä lailla on ikinä näiden 30 vuoden aikana kokenut työksi, vaan enemmänkin harrastukseksi, että se on ollut niinku kivaa. Mutta tuossa on kysymys, niin hajautushan tarkoittaa tosiaan hajautusta niin kuin laajimmillaan eri omaisuusluokkeen kesken, esimerkiksi osakkeisiin, korkosijoituksiin, kiinteistöihin ja kenties johonkin muuhun. Ja sitten näiden osa-alueiden sisällä vielä hajautusta. Esimerkiksi osakesijoitusten osalta, niin sulla on siellä sisällä paljon erilaisten yritysten osakkeita ja mielellään vaikka eri maanosista ja eri teollisuuden aloista. Mutta tuostakin on paljon tutkimusta, että sit jos haluaisi olla niin, että sulla on hyvin kapea hajautus, mitä en kyllä suosittele, että sä vaan omistelet vaan osakkeita, niin sit on paljon tutkimusta, riittääkö siihen 10 osaketta, 25 osaketta vai mitä, ja ne on vähän eriäviä tuloksia, mutta sanotaan, että noilla hörneillä se menee, että 10, 20, 25 osaketta riittää niin kuin aika hyvään hajautukseen. Mutta siinä on just se, että me suomalaiset tupataan niin olemaan sellaisia, että se meidän hajautus sitten on sitä, että meillä on vain suomalaisia osakkeita. Ja se ei oikein riitä sit siihen, että Suomen talous, kaikki firmat ei tietysti ole Suomessa kytköksissä sillä lailla, mutta se hajautus pitäisi tarkoittaa myös sitä, että sulla tosiaan olisi maantieteellistä hajautusta ehkä valuuttojen kannalta. Japanissa käytetään jeniä, Yhdysvalloissa dollaria, me käytetään euroa ja niin kuin tällaisia seikkoja. Mutta näin yleisesti ottaen, niin se hajautus kannattaisi olla sitten myöskin muutakin kuin vain osakkeita. Osakkeita, korkosijoituksia, kiinteistöjä me useimmiten omistetaan oma koti, että se tulee vähän automaattisesti. Niin. Mutta vielä se tosiaan, mun piti kysyä sulta se, että koet sä ton sun homma niinku työksi vai joskus muuksi? Onko toi sulle niinku ennen kaikkea työ vai? Ei varmaan ennen kaikkea, mutta... Niin, no ei se ainakaan niinku silloin aikaisemmin, niin ehdottomasti se on niinku, että ehkä tässä voi olla pieniä muutoksia ehkä siinäkin sitten, että se voi olla vähän työtäkin, mutta kyllähän se totta kai pääosin silloin, kun kaikki asiat ja pitäisi niinku osata ehkä vieläkin enemmän niinku nauttia siitä. Niin. Että kyllä se sitten niinku välillä saattaa olla, että se tuntuu välillä vähän pakkopullalta, että lähdetään reissuun pariksi viikoksi tai viikoksi ja käydään toisella puolella maapalloa ja ne on niinku nopeita settejä, jos se siellä sitten kuljekaan, niin sitten tuntuu vähän, että minkään takia täälläkin taas tultiin käyty. Mutta sitten taas siellä ne positiiviset, kun se kulkeekin, niin se on niinku maailman makea juttu. Aika helpolla, pienellä vaivalla sitten taas kävi niinku näin, että tulikin iso onnistuminen. Niin. Joo. Mutta kyllä se edelleen on niinku silleen, että ei tunnu niin työltä. Joo, se on tässä sijoittamisessakin vähän sama just toi, että joskus kun jos se nautinnon tunne, ehkä totta kun sä sanoit, kun osuu kerran siihen palloon, mäkin pelaan ihan siis super vähän ja tosi huono golfissa, siitä tulee hyvä fiilis. Ja sijoittamisessakin on vähän sama, että sit, kun jos sulla on niin kuin ainakin ammattilaisena, niin tavallaan sä saat jonkun hyvän idean ja se onnistuu. Niin sitten tulee kyllä sellainen olo, että vitsi, että tämähän tuntuu tosi hyvälle, että mä tutkin tätä asiaa ja tämä homma onnistuu. Joo. Mä löysin tämän niin kuin jyvän täältä akanoiden seasta. Kyllä ihminen tarvitsee sitä palkkiojärjestelmäaktivaatiota, että tulee hyvää. Sehän on just sitä, että tulee hyvää mieli, kun onnistuu. Mutta kyllä työ voi olla intohimo. Ei työ tarvitse olla mitään raatamista. Meidän Suomessa on ehkä vähän tämmöistä alaa, jotenkin niin kuin, miten sen sanoisi, tämmöistä alatyylistä keskustelua työstä liian paljon mediassa. Että työ on jotain, että se on raatamista ja siinä on sitä ja tätä ja tuota, mutta kyllä työ voi olla ihmisille tosi tärkeä, merkityksellinen ja jopa intohimo. Ja jos semmoiseen pääsee käsiksi, niin kyllä siitä pitää olla aika kiitollinen. Ja on se ihmisen oma roolikin siinä jonkunnäköinen, vaikka tarvitaan onnea, ja hakeutumisessa siihen, tarkoitatko sitä? Niin, että löydetään oikea paikka. Niin siihen tietenkin tarvii onnea, mutta on se ihmisen oma pyrkimys ja intentio, on sillä joku rooli siinä. Ihan varmasti, ei me varmaan nyt ihan niin ajopuita olla. Että... Ei tietenkään, tai uskota siihen, että ihmiselle on vapaata tahtoa. Mulla on myös tämmöinen strategia omassa varainhoidossa, että mulla on tämmöinen pieni niin sanottu spekulaatiosalkku, että mä tyydytän siellä tätä ostamisen ja myymisen, mutta sillä ei ole mitään merkitystä minun
Sitten mä niin kuin yritän ottaa vähän niistä yhtiöistä selvää ja moni on semmoinen, minkä mä tunnen aika hyvin, mutta sitten mulla on se varainhoito kanssa niin kuin annettu ammattilaisille, että koska mun työ ei ole ymmärtää markkinoita sillä lailla niin tarkkaan, koska siinä ilmeisesti menee aika pitkä aika, vai mitä? Oppimiseen. Niin. Kyllä siihen menee jo, että kyllä se itse ainakin koen sen, että mitä pitempään tekee, niin aina niin kuin joka päivä edelleenkin oppii näinkin 30 vuoden jälkeen, tai mä nyt harrastin tätä jo kauan ennen sitäkin, mutta et ilman muuta oppii. Mutta ihan se on varmaan vähän kaikissa ammateissa, että kyllä sä kehityt niin kuin kaikessa paremmaksi ja ehkä se sitten niin kuin pitääkin ehkä tehdä sitten sitä, missä en mä rupea itse mun putkia korjaa tuolla himassa, vaikka YouTubesta katsoisinkin hyvät ohjeet siihen, ja taida uskaltaa ryhtyä siihen, että kyllä se tällaisia on, mutta vähän, ja toi kyllä oli harmi, mitä sanoit tuosta, että onhan se mahtavaa, jos ihmiset löytää sellaisen duunin, jota he eivät koe duuniksi. Niin. Mutta se dilemma siinä, että miten sä löydät sen, miten nuoret esimerkiksi pääsee mihinkään, on tosi vaikea päästä. Että jos minä haluan olla lakimies, niin ei se vaan käy näin. Et kyllä se vaatii niin kuin hirveän niin kuin kovaa duunia sielläkin. Ja plus sitten, että nuorilla tietysti, että sä et voi tietää maailmasta riittävästi, että millaisia töitä esimerkiksi on olemassa. Mitä tekee joku X-nimisen työn omaa ja erityisesti tänä päivänä. Niin. Mutta ei mikään arvokas tule nopeaa ja hetkessä. Kaikki arvo syntyy suhteessa aikaan. Ja jotenkin semmoista mindsettiä kannattaa itselleen istuttaa ja myös muille, varsinkin nuorille, että tee parhaasi. Ja yritä vaan kirkastaa, että mikä se olisi se sun juttu elämässä ja tee parhaasi, niin voi olla, että maailma alkaa tarjoaa sitä sulle. Mutta jos vaan heittäydyt, että joku tekee sen sinun puolesta, niin se ei ole hyvä strategia. Mä oon yrittänyt omille lapsilleni sitä puhua, että mikään määrä rahaa maailmassa ei riitä, jos alkaa tupeltaa. Jos vaan tupeltaa, niin mikään määrä rahaa ei riitä. Että se, että osaa säästää, osaa laittaa vähän syrjään, on askel numero 1. Ja sitten, että mitä me sille ylimääräiselle rahalle tehdään, mihin se sijoitetaan, se on osa 2. Mutta jos ei sitä säästämistä tule, että se pääsee ikinä sinne markkinoille, mikä on minun mielestä yksi tärkein asia. Että jos ei ole markkinoilla, niin sitten miten se raha tekee rahaa? No näin se on, ja noin aikaisempiin näihin biaksiin tietysti on just sellaisia, että tietysti vaikka koronan suhteen, niin sehän oli hyvin nopea ja tosi jyrkkä shokki, ja sehän on myös tyypillisiä juttuja, että sitten niin kuin saattaa ihminen pelästyä, että herra Jumala, että nyt tässä lähti 30% mun sijoituksien arvosta, ja sitten saattaa myydä siinä pelkotilassa nämä sijoitukset sinne pohjaan, ja tämä tietysti on niin kuin aika huono tapa toimia, että kyllä siinäkin vähän niin kuin puhuit tuosta harjoittelusta, niin samalla lailla semmoinen niin kuin järjestelmällisyys ja hötkyilemättömyys, ehkä rutiininomaisuuskin tuommoisessa säästämisessä, sijoittamisessa on niin että kyllä siinä semmoisia yhtymäkohtia siinä niin kummassakin tai toisiinsa on tietenkin. Kyllä. Voinko mä vielä yhden golf-kysymyksen kysyä? Niin Juuri. Kato, se vähän kun mä pelaan, niin aika usein se pallo lentää jonnekin mettään tai pusikkoon. Ja mä oon huomannut sellaisen asian, että mun on paljon helpompi löytää se vaaleanpunainen tai keltainen pallo. Mutta sitten kukaan ei kuitenkaan, hyvin harvat pelaa niin väripalloilla. Miksi? No, mä veikkaan, että se on vaan niinku, mä tiedän yhden pelaajan, joka pelaa niinku keltaisella pallolla. Ei taida muita olla, että kaikki muut pelaa valkoisilla, se on vaan tapa, ja sitten mä väitän, että myös meille kuljetetaan pääosin valkoisia palloja, niin se on niinku siinä se päässyt. Onko se semmoinen, vai onko se silleen, että vitsi mikä amatööri, kun se pelaa noilla? Mä en näe sitä niin päin, ei ole siitä, että kyllä niinku, melkein joka merkiltä löytyy erinäköisiä palloja, mutta se ehkä näyttää sitten myös niinku silmää erilaiselle. Niin, joo. Mä ajattelin, että on niin paljon helpompi löytää sitten ihan nuotsiltakin, kun se on värillinen kuin verrattuna valkoiseen. Että tavallaan tuntuu joskus, kun maailmassa on niin paljon haetaan semmoista tehokkuutta, niin tuossa musta on semmoinen epätehokkuus, että miksi käyttää semmoista, mikä on huonompi. Niin. Teillä tietysti ne ei mene mihinkään puskaan, mutta tämmöisellä niin kuin amatöörillä. Asiakin menee. Yllättävän usein. Mä en uskaltanut olla kappelaan golfia, että mä oon pari pro-tuntia ottanut ja sitten se tuntui niin
Ja mä niin tajuan, että se vie mukana, jos minä alkaisin pelaa, niin sitten se mulla yhtäkkiä häviäisi. Mä yrittäjänä, mulla ei ole vaan aikaa antaa vielä niin paljon, mutta sitten ehkä jossain vaiheessa sitten niin annan itselleni luvan alkaa pelaamaan. Sä voit sitä speedgolfia, eikö se ole se, juokset 1 mailan kanssa, siihen kausi menee tuntiko, niihin menee jollain paljon. Ei niin kauhean kovimmat jätkät vetää jotain sinne tuntiin. 70 lyöntiin. Ei muuta kuin siihen kokeilemaan vaan nopeat huitaa. Se on semmoista, että idea on se, että sä juokset ne. Sä lyöt ja sitten sä juokset sinne ja lyöt seuraavan kerran. Ja sehän on tämän, eikö siitä järjestetään ihan jotain? On ihan kisojakin, joo. Niin. Joo. Että semmoinen mahdollisuus on sitten olemassa. Ja niitä puolikkaitahan pystyy niitä pelaamaan, mihin ei mene ihan tuhottomasti aikaa. Mutta mitäs Sami, sulla on sitten seuraavaksi? Aletaan kuljetteleen tätä mukavaa keskustelua päätökseen, niin mihin Sami tästä sitten eteenpäin? Nyt Leino viikon päästä on, lähdetään takaisin Amerikkaan siellä 1 viikko ja sieltä sitten seuraava viikko on Japanissa ja sitten vielä Espanjaan tämmöinen nopea 3 viikon setti vähän ympäri ämpäri, että kyllä siihen tulee taas lentokilometrejä. No varmaan. Lentopisteitä tulee, että upgradea pukkaa. Joo, kyllä nyt on. Mutta olisi mielenkiintoista jatkaa sitten jossain vaiheessa keskustelua siitä, että mitä tälle kehomielitilalle voi tehdä, jotta se olisi optimaalinen. Niin jatketaan jossain vaiheessa siitä. Näin tehdään. Niin. Kiitos herrat. Tämä oli mukava keskustelu ja heräsi paljon asioita.